Pogostan kyläradio. Takana on tapahtuma rikas ja moni-ilmeinen kesä. Millä mielellä nyt suunnattaan kohti tulevaa? Milläs mielellä Antti Ikonen, nyt juuri valittu kunnan valtuutettu ja yrittäjä, miltä teidän suuntaat tulevaan? Mitenpäs tässä, että koronan puolta on eletty 1,5 vuotta, mitä siitä tulee ja tullaan. Ja nyt on vähän toivoaksemme tasoittumaan päin tämä tilanne ja on saatu niinku ehkä sitä rytmistä kiinni joka saralla paremmin, että on ollut semmoista, että hyvin epävarmaa aikaa varmasti kaikilla sektoreilla. Ja sitten niin kuin kunnan tai tämä valtuutetun rooli toki on nyt opeteltavissa, että toki siitä jonkun sortin käsitys on, mutta oppimistahan se tämä elämä on. Mitkä asiat sinulla on niin kuin päällimmäisenä ollut mielessä, kun sinä lähdit kunnan valtuutettu ehdokkaaksi ja minkälaisiin asioihin aiot panostaa? Kyllähän se on luonnollinen jatkumo tälle yrittäjäyhdistyksen toimille, että yritysten asiat on sydäntä lähellä olevia asioita omassa toiminnassa ja tämän koko yhteisön toiminnan suhteen ja sen niin kuin tärkeänä, että yrityksille menisi vahvasti, että he pystyvät työllistämään ja jokainen työpaikka on tärkeä. Se vaikuttaa koko perheen elämään ja niihin lasten elämään. Ja kyllähän se nuoret on se juttu, että meidän on luotava nuorille ne juuret. Meidän on laitettava paukkuja niihin nuoriin. No miksi kannattaa olla yrittäjänä juuri Ilomantsissa? Ilomantsissa on yritykselle montakin hyvää. Toki riippuu minkä alan yrityskin on, mutta monimuoto yrittäminen on kasvussa. Nyt paljon kun on tämä digitalisaatio edennyt, niin Ilomantsi on etulyöntiasemassa monen kuntaan verrattuna siinä, että meillä on laajakaista ollut jo useita vuosia. Ilomantsissa on myös se sitten, että meillä on hyvin pienet kynnykset lähteä sitä apuakin pyytämään, että meillä on business- ja kehitysyhtiö ja kunta, joihin on yrittäjäyhdistyksen kanssa niin todella hyvä yhteistyö, että yhtenä Ilomantsina markkinoidaan itseämme ulospäin, niin ei meillä mikään hätä ole, että ollaan ylpeitä siitä, mitä meillä on ja mitä me tarjotaan ja näin. Miltäs mielestäsi toi tulevaisuuden kuva Ilomantsissa näyttää? Tulevaisuuden kuva on nähtäkseni ihan hyvä. Sen näen, että nyt tulevien 4 vuoden aikana on tehtävä isoja linjanvetoja varmasti siihen, että mitä se tosissaan on 10 vuoden päästä. Halutaanko me säästää itsemme jonnekin asemaan vai lähdetäänkö me investointien kautta kehittämään tätä toimintaa? Ei mitään puhuta mistään miljoonaluokan investoinnista, vaan pienet investoinnit ja useampia, että luodaan sitä tekemisen henkeä mahdollisimman useaan toimijaan. Ja tähän haluan vielä lisätä sen, että yhdistykset tekee vahvasti sitä työtä, että se elinvoima säilys ja yhdistysten tukemisen näen mahdottoman tärkeänä asiana myös. Minkä takia sitten Ilomantsissa olisi hyvä asua ja elää myös jatkossa ja muuttaa myös tänne? Ilomantsissa on hyvä elää ja asua sen puolesta, että meillä on kuitenkin vielä aika perustoiminnot meillä toimii ja vähän ylikin. Meillä on tulossa uutta terveyskeskusta. Meillä on tuossa teollisuutta kehittynyt muun muassa just, no totta kai Vapon aktiivihiilitehdas on maailman kärkeä teknologialtaan. Sitten on muun muassa iloinen uutinen ja erittäin positiivinen uutinen, niin on tämä Ilomantsin kivituotteen mustakivihomma, että heillä on tullut uusia työntekijöitä toiselta puolen Suomen ja se niin kuin rohkaisee ajattelemaan sitä, että kyllä meillä kun on ne yritykset kunnossa, niin meillä on mahdollisuus saada tänne uusia ihmisiä niihin työpaikkojen kautta. Ja liikuntatoimen
että meillä on urheilumahdollisuudet, on pururattaa, hiihtämistä. Ne kun on kunnossa, uimahallit ja nämä, emme enää mitään estettä siihen, että tänne uusia ihmisiä asettuu ja jää olemaan. Heille vain täytyy olla se vastaanotto meiltä kaikilta semmoinen, että otetaan joukkoon mukaan eikä sitten syrjitä. Eli tervetuloa Ilomantsiin. Kyllä. Pogostan kyläradio. Poidanvaaralla on se musta esiintymä, että pääasiassa käytetään sitä paikallista kiveä, mutta jonkun verran on sitten Mäntsälän punaista käytetään ja Kurun harmaata. Ja ympäri Suomen, kun ne oli valmiita kiviä, niin muualla päin on niin kuin muitakin värejä käytetään. Tässä kohta päästään tuohon kuormurin kyyttiin näköjään. Kellaanpa tästä tuonne sisälle. Minulla tässä edessäni istuu nyt nuori yrittäjä Harri Kastinen. Harri, sinähän olet tämmöinen monialayrittäjä täällä Pokostalla. Toimialat on tuonne maanrakennus, maansiirtoon ja nyt uutena tämä kiven leikkaaminen, muotoilu ja viimeistely. Työllistät aika paljon näitä ilomantsilaisia ja taitaa olla ulkopaikkakuntalaisiakin. Miten sinä nyt näet, että kannattaa yrittää täällä Ilomantsissa? No, itse tykkään, viihdyn täällä, että tämä on luonto lähellä ja turvallista kumminkin. Tämä ei ole semmoista niin kaupungissa rauhattomuutta. Ja totta kai haluan työllistää täällä ihmisiä, että sitä hyvinvointia on jatkossakin. Että nyt täällä haluaa asua, niin pyrkisi järjestelemään sille asiat, että olisi töitä kaikille. Missä sinä saat virtaa tuohon sinun toimintaasi? Aika monessa touhuat mukana. No, välillä tuntuu, että se on vähän vähissä se virta ja sovelluskuntuma. No viime tammikuussa niin tuli aivoverenvuoto, että se pikkusen pysäytti, että nyt on vähentänyt sitä työpanosta itseltä. Ja ihan huomasi, että ei ole kuitenkaan korvaamaton, että homma pyörii silti, vaikka ei aina yötä myöten itse ole töissä. Että vähän arvomaailma muuttui sitten, että sitä vaan ennen aiemmin tuli vaan tehtyä sitten pelkästään, että se oli vaan pelkkä työ. Työ ja kaikki tahtoi muu jäädä sitten. Nyt on ottanut, on pakko ottaa vähän rauhallisemmin. Vielä on kumminkin tässä niitä vuosia jäljellä, että toivottavasti vannat harrastukset jäi jossakin vaiheessa vielä kokonaan pois. No mitä sinä nyt harrastat sitten? No, maastopyöräilyä on nyt alkanut harrastaa ja koiran kanssa tehnyt luonnossa liikkumista. Ja pitää ne varmaan lentotoimintaa taas ruveta harrastamaan, kun tässä varjoliitimellä lensin. Ja siellä kyllä pää nollautuu sitä tavalla. Taivaan tuulissa. Minkälainen mielestäsi on tämmöinen yritysilmapiiri? No, Ilomantsissa ihan hyvä ilmapiiri on. Ja, niin, kunta on tosi positiivisesti suhtautunut yrittäjiin ja kaikkeen uuteen. Että. Ja luovua sitä tappio mielialasta, että niin. Kyllä täällä on tulevaisuudessakin niin hyvät edellytykset elää. Se, että täällä nyt on tietoliikenneyhteydet on erinomaiset ja täällä niin kuin nykypäivänä niin paljon etänä pystyy tekemään ja ei varmaan tilojen vuokrat on varmaan edullisempia, mutta niitä täällä pystyisi moni ihminen elämään, mikä nyt tällä hetkellä kaupungissa tekee työtä ja sillä. Että mahdollisuuksia on paljon. Millaisilla terveisillä nyt sitten tulevaa?
matkailu on vielä sillä tavalla täällä, että sinne kannattaisi panostaa matkailupuoleen. Ainutlaatuinen luontohan täällä on ja ihan yhtä eksoottinen kuin Lappi esimerkiksi. Sinulla painaa se Teams-kokous päälle, niin minä päästän sinut sinne kokoukseen. Ja. Kiitos sinulle. Ja. Pogostan kyläradio. Menneenä kesänä ilopommi poksahti tällä Pogostalla ja sen jälkeenkin on poksahellut puolesta ja vastaan. Riitta Ryynänen, toimit tiedottajana maaseudun sivistysliiton tapahtumissa. Minkälainen kesä on takana? No kesähän oli kyllä aika huikea Ilomantsissa mielestäni. Eli tässä itetaiteen näyttelyssä, joka oli heinäkuun alusta karhufestivaalien eli elokuun puolen väliin, niin oli 3000 kävijää ja se on näin pienelle paikkakunnalle kyllä ihan huikea juttu ja varsinkin näinä aikoina. Eli kyllä tänne Ilomantsiin iloa tarvitaan ja sitä myös ihmiset täältä tulee hakemaan. Eli tuota tilausta kyllä oli, se huomattiin. Mikä oli kaikkein vaikeinta tässä tilaisuuden järjestelyjen saralla? No nämä molemmat, niin sekä Ihmeiden ilotalo että Karhufestivaali vaatii todella paljon töitä, että ne ei synny itseksiään. Siellä taustalla on hirveät tuntimäärät, mitä jengi tekee. Eli vaikeinta on ehkä se, että miten saada muut ihmiset ymmärtämään ja myös tukemaan näitä festivaaleja, näitä näyttelyitä tai yleensä näitä järjestelyjä. Eli tässähän on Maaseudun sivistysliitto ja sitten Maaseudun sivistysliiton Vaara-Karjalan kulttuuriyhdistys, joka on esimerkiksi Karhufestivaalia tehnyt jo 8 vuotta ja nyt sitten näitä itetaiteen näyttelyitä niin viime kesänä ja tänä vuonna. Minkälaista palautetta nämä tapahtumat ovat saaneet? Ihmeiden ilotalosta esimerkiksi sosiaalisessa mediassa sanottiin, että ihan paska idea, että kuka tällaisen on keksinyt, niin voin sanoa, että minä olen sen keksinyt alkujaan vuosi sitten, kun näin Puolangan pessimismitalosta kuvaan ja ajattelin, että Ilomantsihan tarvitaan Ilomantsin nimenmukaisesti ilotalo ja siitä se sitten lähti rakentumaan. Paula Huhtasen kanssa, joka piti viime vuonna täällä itetaiteen näyttelyä, ja hän oli nyt sitten tämän vuotisen näyttelyn kuraattori, ja siihen lähti tämä Vaara-Karjalan kulttuuriyhdistys sitten mukaan, ja sitä ilman häntä ei olisi onnistunut ollenkaan. Ja sitten Karhufestivaalista on sanottu ihan päivän naamaa, että aivan haista paska festivaali. Ja nyt sitten nähtiin tänä vuonna, että minkälainen tämä haista paska festivaali on. Siis väkeä tosiaan kertyi vaikka kuinka paljon kylille ja monet tahot sitten, niin kuin Ilomantsin moottorikerho esimerkiksi lähti mukaan oheistapahtumaan ja hankki tänne 80 harrasteajoneuvoa vanhaa ja se keräsi aivan mielettömästi ihmisiä kanssa. Että ehkä niin kuin se olisi ihmisiltä ja yhteisöiltä ja yrityksiltäkin tukea. Monet yritykset tukevatkin, mutta lisää ei ole pahitteeksi, koska aika pienillä nappuloilla tällä hetkellä tätä pyöritetään, niin sitä tukea kaipaisi ennen kaikkea. Niin henkistä kuin aineellistakin. Mistä sinä luulet tämmöisen palautteen tai tämmöisen arvostelun johtuvan? No onhan tietysti ihmistyyppiä, jotka kun ei ole oma idea tai itse tee, niin se on aina huono idea. Ja sitten ei kuitenkaan itse tee, niin sitten jää tekemättä, eli se on niinku parempi. Eli se on varmasti ihmistyyppikysymys ja ehkä yleinen ilmapiiri aina voisi olla positiivisempi, kannustaa toisia. Se tietysti unohtuu itse kultakin aina välillä, että annettaisiin sitä arvostusta toisille. Mihin ensimmäisenä kannattaisi ryhtyä tämän ilmapiirin parantamiseksi? No, sitten jokainen ihminenhän voi itse tehdä sen päätöksen. Toista ihmistä ei voi muuttaa ja toisia yhteisöjä ei voi muuttaa. Eli se on ihan henkilökohtainen päätös. Että nyt esimerkiksi on ajateltu, että kun noin Maaseudun sivistysliiton Vaara-Karjalan kulttuuriyhdistyksen miehet raahas viime keväänä näitä 80 karhua yksinänsä tai 4 miehen voimin
pitkin näitä pientareita ja toreja ja tätä karhureittiä, joka toi tänne karhuareenalle ja karhumetsään, niin pitäähän ne karhut saada talviunille, niin nyt haastan ilomantsilaisia ja muitakin pohjois-karjalaisia ihmisiä. Voi ilmoittautua karhufestivaali.fi-sivuilta löytyy meidän yhteistiedot, niin tässä syys-lokakuun aikana ne karhut viedään talvitelolle, että kaikki hyväselkäiset ja peräkärrylliset voivat ilmoittautua, että tehtäisiin siitäkin yhteinen happening, semmoisen iloisen mielen ja hyvän mielen niin kuin happening, että varmaan sitten yritetään tai luvataan jo järjestää joku soppatarjoulu sinne sitten ja keväällä taas uudestaan. Niin kuin karhut varmasti, koska ne piristi niin paljon Ilomantsin keskustan ilmettä, niin ehdottomasti ne pitää keväällä sitten raahata taas sieltä pesistään tuonne tien varten. Herätellä talviunilta. Ja tässä olisi varmaan yhdistyksellekin toiminnan paikka. Kaikki ovat varmasti tervetulleita ja jos ei sitten pysty kantamaan, niin voi ainakin kannustaa, jos ei muuta. Mihin sinä henkilökohtaisesti itse panostat nyt jatkossa, kun on nyt talviunilleen karhut saatu? Minäkin haluaisin lähteä talviunille, se olisi aivan mahtavaa, mutta ihan heti en ole pääse. Mulla on nyt määräaikainen pesti Maaseudun Sivistysliitossa ja minähän tulin Helsingistä toimittajan ja tiedottajan hommista paluumuuttajana ihan tyhjän päälle, kun ajattelin, että nyt minä haluan tänne Pohjois-Karjalan takaisin, kun Ilomantsista olen syntyisin. Se tuntuu, että on jo jonkunnäköisiä viritelmiä ja kysyntää myös Helsingistä, että voisin tehdä sinne etätöitä, katsotaan mihin johtaa, mutta olen hyvin tyytyväinen ja voisin vaikka ottaa pienet torkut muutaman kuukauden, mutta ehkä siihen nyt ei ole vielä tilaisuus, mutta uutta vuotta kohti. Toivotaan, että se on vieläkin parempi kuin tämän vuonna. Ja vieläkin iloisempi kuin mitä nyt oli. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivalin esiintyjäkaari. Kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.